Herrasväki? Ei vittu. Kun sä oot tyhmä, tämmönen herrasväki. Arvon herppä, vittu. Ei vittu. Tää koosta ihan mä oon ihan huono. Mä oon paskas... Papa. Salkku on nähkä... Vittu! Salkku on nähkäs tallella. Mitä vittu? Salkku on näemmä edelleen tallella. Vittu, mä alkuus tältä... Tunnettu se, vittu tuntut. Mä se toi sniperi perse vaan tos hämää mua. Anteeks. Kertokaahan, sattuiko kukaan teistä matkallanne tappa... Kertokaahan, sattuiko kukaan teistä matkallanne tappamaan... Ei vittu, mulla käy jotenkin, että mä unohdan replaa kesken sitten, kun... Että mä rupean miettimään, että onks toi lause looginen. Jatku! Kertokaahan. Vittu. Kertokaahan. Kertokaahan, sattuiko kukaan teistä... Vittu, anteeksi, vittu, mä unohdan ihan koko ajan ton repla. Kertokaahan, sattuiko kukaan teistä Trollalalalalalalala, joo, nyt loppu. Ei! Mitä vittu? Joo, mä en tiedä, kun eri tapa sanoo ei. Mä sanoin, mun mielestä riittää, kyllä tästä joku löytyy. Sittenhän meillä on vielä ongelma. Ongelma. Mitä se sana ongelma? Siis niinku, se kuulostaa jotain niinku pieneltä ongelta, niinku toi pilkkiongi. Se on niinku ongelma. Tässä on sinulle ongelma. Ai kiitos, nyt voi mennä pilkkimään. Oho, hetki. Noi. Mä sen banaanin, niin rupes vähän. Joo. Ja matka jatkuu, sanoi Juuso Kauranen, kun Kingdom Heartsissa cutscene loppu. Socker bleh! No varmaan jotain nobo... jotain noob... spy-pelaajia. Mä saatte, että wow, instant kill backstabilla. Vittu, tää on hyvä. Eivätkä mitään. Verrattuna mieheen, joka liikkuu täällä vapaa... Nimittäin se kunnia. Kuuluu äidillesi. Kuulostaa Agapialta. Aivan. Ja nyt hän on tullut vetämään meitä hanuriin! Ei helvetti. Mä en voi uskoa en. Tää on paras. Okei, jos musta tulee joskus joku näyttelijä tai jotain. Niinku ei todennäköisesti tule, mut silti. Tää on paras repla ikinä, mitä mä oon koskaan joutunut sanoa. Aivan. Ja nyt hän on tullut vetämään meitä hanuriin. En mä teit tarko... En mä... Tää on näyttelijä. Vittu... Mun kissa on pennut, rupes rääkkyä. Ei tee mitään pelkoa ole. Joo, takas asiaan. Joten kuuntele, poika. Tai muuten. Ei, vittu, toi meni hyvin toi... Tai kuuntele. Joten kuuntele, poika. Ei. Poika. Mun mielestä Soldier voi sanoa sitten, niinku, et sen poika. Joten kuuntele, poika. Vittu, miksi tässä on poika? Poika. Joten kuuntele, poika. Miksi aksenttini muuttunut yhtäkkiä? Joo. Mio on vakoja. Herrasväki. Mio on vakoja. Joten kuuntele, poika. Tai muuten, äitisi tähnyt tämän pornoon vain toisteksi Joten kuuntele, poika. Tai muuten, äitisi tähnyt tämän pornoon toisteksi pahin asia, jota sinulle tapahtui tänään. Olin just sanomassa, että Spy kuulostaa ihan maahanmuuttajat, mutta eiks hän ole? Pahinta kaikesta. Hän voi olla kuka tahansa meistä. Niin, Siri. Jopa sinä. Hei! Se on täällä. Vittu, tää on tyhmin replay. Vittu, tää on niin tyhmä. Joo, suuri ongelma onkin. Vittu. Joo, suuri ongelma onkin. Mä oon tappanut useit vakoji. Vittu. Joo, ne on kaikki samanlaisia selkä... Vittu. Wow!
Scout is Crash Bandicoot! Wow! Punatakoja! Mitä vittua? Takoja? Kyllä. Se on spy, joka tekee takoja. Here, gentlemen. Here is your taco. Se on kun soldierilla ei ole niinku mitään tunnetta, että ainoa mikä hänellä on, että hän niinku määräilee. Zeus at that! Ainoa niinku tapa, miten mä voin sinänsä muunnella tätä, on siis niinku tuoda vähän erilaista. Koska soldier ei painuta mitään, se huutaa kaiken. Et ainoa tapa, miten mä voin niinku tehdä, on se, että mä niinku jotenkin madallan ääntä. Meidän on suojeltava salkkua! Hoidan homman! Tästä tulee nyt näitä me heviä. Hevin ja soldierin näitä ihme reploi. Näitä tässä niinku äänähdyksiä. Party to kill Allah.